Tänään ollaan Hi-Fi Bikesissa ja mulla on mukanani Sami, joka on varmasti osalle katsojista jo tuttu. Morjes. Tänään puhutaan pyörän päivityksistä, mutta ei niistä sikakalliista ostanpas uuden keulan mun uuteen pyörääni, vaan me väitetään, että vaikka sä olisit ostanut just sulle sopivan pyörän, niin jos sä et päivitä kourallista pieniä asioita siitä, niin sä et saa kaikkea irti sun pyörästäsi. Mennään tsekkaamaan, mitä meidän listalta löytyy. Ensimmäinen päivitys. Hissitolppa. Nää on tosi tavallisia nykyään. Lähestulkoon kaikissa kunnon pyörissä tulee mukana. Mutta jos sun pyörä on yksi niistä, jossa sellainen puuttuu, niin niitä saa myös varsin maltilliseen hintaan nykyään. Se on muuttunut radikaalisti vuosien varressa. Ja toi on niin kuin no-brainer. Hanki semmonen, jos sulla ei sellaista ole. Se on niin kuin kunnon life quality upgrade pyörään. Mutta sen hankkimisessa sitten on kourallinen asioita, mitä pitää muistaa. Jep. Lähinnä ihan eka asia, mitä sun pitää selvittää, jos sun pyörässä ei ole hissitolppaa, on ylipäätään pystytkö sä laittamaan siihen sellaisen. Normaalisti hissitolpista tulee vaijerivienti sieltä rungon läpi. Eli sun rungosta pitää löytyä reititys sille, että sä saat sen kulkemaan sinne kahvalle asti. Jos sellaista ei löydy, niin löytyy nykypäivänä tolppia, mistä tulee ulkoinen vaijerivienti. Muut asiat on satulaputken paksuus ja se ylipäätään se sun jalan sisämitta ja se rungon koko, että kuinka paljon sä voit laittaa siihen sitä droppia. Et sitä ei vaan voi laittaa mentaliteetillä enempi on parempi, koska silloin sulla on aina tavallaan satula jää liian ylös, jos sulla on liikaa siinä droppia. Eli siinä pitää laskea asioita oikein. Ja jos ei ole niinku taipumusta insinööriyteen ja tykkää tarkistaa 5 eri numeroa ulkoa, niin nyt kannattaa tuoda ammattilaiselle asennettavaksi. Jokainen pyöräliike varmasti, joka myy tolppia, niin aina on aikaa vähän jäädä mittailemaan ja varmistamaan, että se sopii siihen sun pyörään, niin tulee kerrasta oikein. Toinen upgrade on satula. Voit ihmetellä tietenkin, että miksi kun pyörä tuli jo satulan kanssa. Mutta satuloita on hitosti erilaisia, eri muotoisia, eri pehmeytisiä ja eri tarkoituksiin tehtyjä. SDG:ltä esimerkiksi löytyy aika hyvät 2 täysin erittäin samannäköistä satulaa, mutta hyvinkin erilaiset. On mukavuutta, leveyttä, Bell Air 3. Sitten on SDG Fly Mountain, joka on esimerkiksi tosi usein nähdään jossain DH-pyörissä. Se on kapea, siinä on helppo liikkua päällä. Kun sitten taas Bell Airissa tulee se yksi tukeva, mukava asento. Satuloita kannattaa käydä hakemassa demosatula alle testaamaan se, että se sopii justiinsa sulle, että muuten se menee arvopeliksi. Valtaosa komponenteista, mitä pyörää hankkii, niin nykyään voi katsella videoita ja käydä foorumeilla keskustelua ja riidellä Facebookissa siitä, mikä on hyvä, mutta fakta on se, että sun pehva on eri muotoinen, kokoinen, leveytinen kuin sun kaverin, eli siellä vinkit on yleisesti ottaen aika tarpeettomia, vaikka ne kuinka hehkuttaa, että heidän satula on maailman paras. Kolmas päivitys on renkaat. Nyt mä totean suoraan, että jotta tästä ei tule rengaspecialia, kertokaa muuten kommenteissa, kiinnostaako kuulla kokonainen jakso pelkästään renkaista, niin päästään syvemmälle aiheeseen, mutta käydään pintapuolisesti. Tää on se kontaktipiste pyörän ja maan välillä ja mä väittäisin, että tää on niinku suhteessa kulutettuihin euroihin niin tekee isoimman muutoksen ylitse kaiken muun siihen, miten pyörä käyttäytyy. Samaa mieltä. Se muuttaa kyllä pyörän luonnetta aika ratkaisevasti. Et jos otetaan vaikka Maxxiksen Assegai, missä on kaikki maailman pito, niin saadaan oikeasti se liukastelu loppumaan. Tai sitten voidaan ottaa Dissectoria, mikä on kuivalle kelille hyvin rullaava nopea rengas. Siitäkin löytyy sitten DH-cassingia, löytyy trailipyörään sopivaa, vähän kevyempää cassingia. Kyllä, näitä on eri leveyksiä, kokoi, kylkien vahvuuksia, hyvin erilaisia kuvioita, eri käyttötarkoituksia, niin kuin sä mainitsit. Ja sen lisäksi niin sit sä voit vaikuttaa niiden käyttäytymiseen myös sillä, että korvataan sisäkumit tubeless-litkuilla.
villimmät kaverit vaihtaa sinne renkaan sisään niin sanottuja inserttejä, eli tämmöisiä vaahtomuovikirvityksiä, jotka vuorostaan suojaa vannetta ja muuttaa renkaan käyttäytymistä. Tulee tukevampi setti. Kyllä. Näistä kannattaa tulla kans juttelemaan ammattilaisen kanssa, tai jos tykkää olla numeronörtti, niin tässä voi lukea vertailuja ja käydä loputtomia koko yön kestäviä keskusteluja foorumeilla siitä, että miten mikäkin. Se mikä rengasarvosteluja lukiessa kannattaa muistaa on se, että kun luette arvosteluja, jotka on kirjoittanut kalifornialainen, niin hän ajaa hyvin erilaista maastoa kuin mitä me ajetaan täällä. Että, sanoisin, että tyypillisemmin niin brittiarvostelut osuu lähemmäksi, koska ne kärsii samasta paskasta kelistä kuin me. Kyllä, hyvin pitkälti. Neljäs päivitettävä on tupe. Tää on satulan jälkeen toinen kontaktipiste sun ja sun pyörän välillä. Kyllä, sun pyörä, samoin kuin satula, niin sun pyörässä tulee tupet mukana, mutta samalla tavalla kuin pehvat, niin kädet on erilaisia. Mitäs kaikkea meidän pitää tietää tupista? No tupeissa on se helppoa se, että tanko on aina saman paksunen sieltä päästä, mihin sä laitat tupit. Et aina kun näissä on merkattu erikokoinen ulkohalkasia, että on joko 30 milliä tai 33 milliä, tavallaan 28 milliä, niin se on tää tupen niin kokonaishalkasia. Yes. Sisähalkasia pysyy aina samana. Se lähinnä kertoo sulle osviittaa siitä, että yleensä ottaen, jos on vaikka isompi räpylä, niin sit haluaa isomman tupen, mutta sekään ei ole aina niin. Se riippuu ihan mihin on tottunut ja kyllä. Näitä saa tulla kokeilemaan aina. Ja nää rynkytystä ajavien känsät käsissä, niin tupin koolla on merkitystä siihen, että miten sun iho ruttaantuu siellä puristaessa. Eli se vaikuttaa hanskojen lisäksi aika paljon siihen, että kärsiikö iho kuinka paljon siitä ajamisesta. Sen lisäksi noita on erilaisia ergonomisia tuppia, eli jos kärsit rannevaivoista tai hartiavaivoista tai muista, niin ohjaustangon lisäksi niin tupeilla pystyy vaikuttamaan. Mutta yleensä ottaen se mitä haetaan on se paksuusero, että käyttääkö pohkaisempia vai paksumpia tuppeja. Itsellä on esimerkiksi sen verran pieni käsi, että se on aina poikkeuksetta toi ohuempi tuppi. Tiedän myös ihmisiä, joilla on isompi käsi, mutta ne on tottunut ajaa. Ja mulla taas ainakin selkeästi helpotti niin kuin käsivaivat, kun vaihoin pehmeisiin isompiin tuppiin. Ja sit nyt on tullut aika paljon tullut noita foamituppeja takaisin. Se on kummallinen juttu, se tuntuu niin järjettömältä. Ja sitten osa hehkuttaa, että esimerkiksi talviajoin ne on niinku ihan loistavia. Ne eristää eri tavalla ja niin edelleen. Tiedä sitten. Molempi parempi. Niin just. Ja sen lisäksi tosiaan nää, että kuinka niin kun kovaa se pinta näissä on, niin vaihtelee tosi paljon, että osa tuntuu siltä, että sä pidät niinku hiekkapaperista kiinni, osa antaa myöden aika paljon ja nämä on kyllä varmasti niinku hyvin henkilökohtaisia preferenssejä, että niitä kannattaa käydä tämmöisessä paikassa hiplaamassa, missä niitä on tuolla seinällinen erilaisia. Noista kumiseoksista se piti vielä sanoa, että yleensä ottaen kun jos tulee joku sellainen perustuppi jossain pyörässä mukana, niin se on just sitä kovempaa matskua. Se on tehty siihen, että se kestää ja kestää, mutta se pito ei ole yleensä optimoitu. Sitten kun on esimerkiksi Odin vaikka näitä Elite Pro-tuppeja, niin nämä on tehty aika pitkälle kilpakäyttöä silmällä pitäen. Nämä kuluu huomattavasti nopeammin, mutta näissä on sitten ihan huikea se pito. Jäätävä pito. Kyllä. Joo, se on tosi jännä. Noita kun hiplaa, niin tuntuu, että se käsi jää suunnilleen kiinni. Se on sellaista pyyhekumia kunnossa. Se on kyllä tosi tahmeita. Viides päivitys, polkimet, ja ne on viimeinen näistä kontaktipisteistä sun ja pyörän välillä. Mitäs polkimista pitää tietää? Polkimissa oikeastaan jakautuu kahteen eri kategoriaan. Lukkopolkimet, flättipolkimet. Ja siihen ei ole oikein vastausta, että kumpi on oikein. Mä sanon röyhkeästi, että jos oot aloittelija, niin aloita fläteillä, niin sä opit tekniikat puhtaasti, etkä hyödyntäen sitä, että sä voit vetää sitä pyörää mukana niillä lukoilla. Etenkin jos tykkää hyppiä, niin oppii hyppäämään oikein.
lukoilla sitä nostaa Just näin. väärältä. Muuten se on kyllä makueroja. Lukot on varmaan tyypillisemmät kisakuskeilla nykyään. Siinäkin oli pitkään mun mielestä, että maailmancupin downhill raceritkin, niin se meni niinku puolet ja puolet, että kuka tykkäsi mistäkin. Mut se, että downhillin kunkut ajaa jollain, niin ei myöskään tarkoita sitä, että sun kuuluu ajaa näin. Ei se pitää tuntua mukavalta luontavalta. Ja alkuun varsinkin hakee sitä, mikä tuntuu itsestä, niin jos tuntuu, että lukot tuo turvaa. Mulla taas oli aina semmonen, että hankalissa kohdissa niin ne kuumotti vielä lisää, että pääsis irti niistä. Koska siis by far tavallisin tapa kaatuu näillä ei ole kova vauhti, vaan se täysin nolla vauhti. Niin on. Flättipolkimista voisi vielä tehdä sitä eroa, että niitä on komposiittia, eli tällaisia NS-muovipolkimia. Niin, mun tekee pahaa kutsua niitä muovipolkimista, koska se on hyvin niin erikoispolymeerejä, mitä nämä käyttää, ei todellakaan ole mitään perusmuoveja. Ja sitten toinen vaihtoehto on alumiinipolkimet. Useimmat valmistajat tarjoaa molempia ja useimmilla valmistajilla tuntuu olevan, että se alumiinipolki on suunnilleen tuplahintainen. Me ei ole ihan satavarmoja siitä, että niinku oikeuttaako se sitä tuplahintaa. Fiilis oli se, että alumiinit todennäköisesti kestää vielä kovempaa rääkkiä pidemmän aikaa. Näin mä sen oivaltaisin. Komposiiteissa on se kiva puoli, että vaikkapa mustat alumiinipolkimet muuttuu ihan törkeän näköisiksi saman tien, koska sä pölvit niitä ja sieltä alta paljastuu se paljas alumiini ja mustat komposiittipolkimet taas pysyy mustina komposiittipolkimina, vaikka sä niitä rääkkää. Siihenkään ei ole oikeet vastaat, sen lisäksi niissä on tosiaan osa, ellei kaikkia malleja, niin saa isompana ja pienempänä niin pinta-alaltaan, että siinä varmaan kannattaa katsoa omaa kanotin kokoa ja fiilistellä sen mukaan. Siihen se melkein yleensä menee, mutta on poikkeuksia, että jotkut hakee vaan sitä maksimi-isoa, että luo sellaista turvallisuuden tunnetta, että on iso platformi, paljon piikkejä. Esimerkiksi just tässä E13-polkimessa, niin tässä on keskelläkin löytyy nämä piikit, mitä ei sitten taas esimerkiksi Chesterissä välttämättä ole tuossa ihan keskellä. Ja se piti vielä sanoa, että näihin useimpiin flättipolkimiin, jos tämä rysäyttää johonkin kiveen ja nämä ajan myötä kuitenkin kuluu nämä piikit, niin tosi monen malliin saa vaihtopiikkejä. Joo. Jos sen saa sen piikin ulos sieltä vielä. Eli se on vähän silleen, että osassa malleja oli silleen, että se tulee täältä läpi, jolloin se kanta on suojassa, mikä on musta tosi hyvä. Ja osassa se kanta on se sama kuin se piikki, eli kun se tuhotaan, niin sit sä et saa sitä kauhean helposti ulos sieltä. Samoin kalliimpiin malleihin löytyy tyypillisesti niin kuin refresh-kittejä tai vastaavia, eli sä saat uudet laakerit sinne ja muut kuluvat osat, eli tavallaan niin kun se ehkä kompensoi sitä, jos sä löydät miellyttävät polkimet ja maksat niistä sikahinnan, niin sä pystyt pitämään ne niin kuin hengissä tosi pitkään. Kyllä. Aika monessa 150 polkimessa kun ostat, niin ihme, jos et saisi siihen jotain refresh-kittiä. Sinne saa just laakerit ja kaikki vaihtuu. Ja ne on sitten taas tyypillisesti niin muutamia kymppejä ne on refresh-kitit. Tossa oli aika lailla niin kuin nämä meidän mielestä tosi tärkeät päivitykset. 5 juttua. Kaikki oli kontaktpisteitä joko sun ja pyörän tai pyörän ja maan välillä. Me halutaan sen lisäksi nostaa 2 juttua, jotka vaikuttaa enemmän pyörän elinikään ja jälleenmyyntiarvoon. Ensimmäinen niistä on suojateipit. Se on toinen aihe, mistä voi vääntää loputtomasti internetissä, että pärjäätkö sä perus 3M teipillä. Niitä löytyy siis käytännössä 3 settiä. Sä voit hankkia vaan suojateippiä, joka on samaa sitten kun käytetään vaikka autossa tai whatever. Sä voit hankkia yleisiä suojateippisettejä, jotka ei ole niinku pyöräspesifisiä, vaan sieltä tulee tyypillisiä palasia, että tää menee alaputkeen, toi menee ja niin edelleen. Joo, valmiit sapluunat. Ja sitten maailmalta pystyy tilailemaan niinku custom-teipityksiä, jotka on käytännössä, että sä annat niinku vuosimallin tarkkuudella sun fillarin ja sieltä tulee sitten aika merkittävästi kalliimpi setti teippejä, mutta toisaalta se on silti häviävän pieni summa verrattuna siihen polkupyörän hintaan tyypillisesti. Eli se saattaa hyvin olla. Joku näistä ainakin on yleensä vaivan väärti, koska siinä ei kauaa mene, että sä huitelet ne ja sit sä meet ensimmäisen lenkille ja sulla on yleensä niin kuin ekat aamut siinä kohdassa jo, niin
Se eka naarmu on aina se sydäntä riipasempi. Se tekee tosi pahaa se ensimmäinen ja sitten kun se on 470, niin on ihan silleen aivan sama. Mutta kun pyörät ei kuitenkaan niinku ikuisia, tai siis niin kuin todettiin tossa, niin meillä on harrastajilla tendenssi vaihtaa näitä pyöriä ja se olisi kiva, että sä saisit sen vanhan pyörän myydyksi, niin siinä ei haittaa yhtään se, jos sä pystyt esittelemään melkoisen ehjää maalipintaa ja vähemmän kuluneita osia. Jonkun verran osien kulumiseen liittyvä toinen juttu on lokasuojat, joka on varmasti mielipiteitä jakava aihe taas kerran, että saako sellaisia käyttää. Muuten erityisesti Suomen keleissä, jossa niin vaelletaan 2/3 vuodesta mudassa, niin sen lisäksi, että se jonkun verran nostaa ajomukavuutta, että sä et saa sieltä mutaa naamalle, niin se vähentää selkeästi sitä, paljonko sitä mutaa päätyy hianomekaniikan pakkaan ja liukuputkille ja niin edelleen. Kyllä. Jos olisi yksi pakollinen lokasuoja laittaa, millä pilataan vähän pyörän ulkonäköä, niin laittaisin keulaan sen, koska se on tärkeää, että sieltä ei lennä kasvoille mitään oravasta pienempiä. Sitten valinnaisena ehkä takalokasuoja. Joo, ja takalokasuojassa se vähentää taas paljon sitä, että paljonko sitä päätyy sun ketjuihin ja pakkaan ja takaiskariin ja niin edelleen. Ja nykypäivänä nuo lokasuojat on aika huomaamattomiskin tehty. Kyllä. Makinat, noin makkarbit, niin se on pieni muovilipare vaan sinne keulalle ja perään, niin siihen tottuu silmään aika äkkiä. Ihan hyvän näköisiä. Tää oli tää setti tällä kertaa. Lyhyt summaus siitä, että mikä meidän mielestä on päivittämisen arvosta käytännössä joka ikisessä maastopyörässä. Voit tietenkin olla onnekas ja löysit just sen, missä sattuu olemaan sen lisäksi hyvä satula, mutta sitten todennäköisesti siinä on tupet, jotka kannattaisi vaihtaa. Renkaat melkein poikkeuksetta kannattaa suhteuttaa siihen, mitä sä ajat, missä sä ajat, niin edelleen. Ja sitä se valmistaja ei tiedä, eli ne valkkaa jonkun kompromissirenkaan siihen tyypillisesti, joka sallii sen, että niitä myydään sitten sillä samalla setillä ympäri maailmaa riippumatta, että ajatko sä Kalifornian aavikolla vai Suomen polveen myöten mudassa. Eli käytännössä kontaktipisteet, hankkikaa sellaiset, jotka sopii teidän kontakteihin. Jos katsoitte tänne asti, kiitos siitä. Muistakaa pistää vielä peukkuun, siitä on paljon apua kanavalle. Muuten nähdään ensi kerralla. Moro!